Haluan kiittää Orpon hallitusta rasismin vastaisesta tiedonannosta. Kiitos. Tämä tiedonanto sisältää monia konkreettisia toimenpiteitä yhdenvertaisuuden ja syrjimättömyyden edistämiseksi, ja toimiin varataan nyt myös resursseja. Tämä tiedonanto on tärkeä, mutta se on tärkeä vain yhdestä syystä. Se on tärkeä sen takia, että rasismia ja syrjintää ilmenee Suomessa monin eri tavoin, yhä vain. Ja se on hyvä, että nyt me keskustelemme rasismista. Mutta tämän työn tulee jatkua. Tämän työn tulee jatkua niin kauan kuin meidän yhteiskunnassa on syrjiviä asenteita ja rakenteita. Rasismin vastaisen työn tulee jatkua niin kauan, ettei yksikään lapsi, ei yksikään nuori eikä yksikään aikuinen joudu kuuntelemaan loukkaavia sanoja, kokemaan nöyryytyksiä, väkivaltaa, kohtaamaan halveksuvia katseita tai ryhmän ulkopuolelle jättämistä. Tämän työn tulee jatkoa niin kauan, ettei kenenkään kohdalla sukunimi tai ihonväri ole este Suomessa työllistymiselle. Arvoisa puhemies, töitä siis riittää. Tähän työhön kutsun myös teidät, arvon opposition edustajat, joita tässä salissa ei tällä hetkellä paljon näy. Mutta kutsun tähän työhön myös jokaisen suomalaisen mukaan. Mutta samalla haluan kysyä kuitenkin teiltä, arvon oppositio, miten syrjintää ja miten rasismia arjessaan kohtaava auttaa se, että aika moni sieltä teidän riveistä ilmoitti etukäteen, ennen kuin tätä tiedonantoa oli edes annettu, ennen kuin sitä oli julkaistu, että kirjaukset ovat huonoja, että luottamusta ei ole. No, tänään me olemme saaneet kuulla, että tämä tiedonantohan on hyvä. Mutta se on annettu vääristä syistä. Miten tällainen auttaa niitä ihmisiä? Miten tällainen puhe auttaa niitä ihmisiä, jotka kohtaavat rasismia päivittäin? Ei rasismia ilmene Suomessa vain silloin, kun ilmassa on halu kaataa hallitus. Tänään on kuultu siitä monta kertaa, että ette aio antaa luottamusta hallitukselle. Mutta minä en ole kuullut yhtäkään puheenvuoroa siitä, että miten te aiotte kitkeä rasismia. Miten te haluatte kitkeä rasismia? Olen miettinyt monta kertaa tänään, kun olen kuunnellut teidän keskustelujanne, että miltä niistä ihmisistä tuntuu, jotka ovat rasismin kohteena. Kun he kuuntelevat tätä juupas-eipäs-keskustelua, miltä heistä tuntuu, kun he avaavat television? Siellä keskustellaan rasismista. Siellä on päättäjiä, siellä on valtaväestöä, mutta yksikään heistä ei ole siinä keskustelussa. Mikä meitä vaivaa? Miltä heistä tuntuu, kun he avaavat television? Siellä on uutisten lukijoita. Miksi he eivät ole itse juontamassa noita lähetyksiä? Sitä minä kysyn. Ja haluaisin myös kysyä Antti Lindtmanilta. Hänkin on ilmoittanut, että aikoo kaataa hallituksen. Jos tämä rasismi on niin sydämen asia, valitettavasti hän ei ole paikalla, Antti Lindtman, jos tämä on niin sydämen asia, tämä rasismi teille, niin montako kertaa viime hallituskaudella, kun te olitte hallitusvastuussa, montako kertaa sanoitte sanan rasismi tässä salissa? Montako kertaa? Yhden kerran, kaksi kertaa? Vai nolla kertaa? Sitä minä haluaisin kysyä. Mutta mä toivon vilpittömästi, että puheet ja teot rasismin kitkemiseksi, että ne ei lopu tähän viikkoon. Että me puhutaan ja puututaan niin kauan, ettei kenenkään tarvitse kokea olevansa alempiarvoinen, vähäarvoisempi Suomessa. Arvoisa puhemies, me emme ole onnistuneet kitkemään rasismia vuosikymmenten saatossa Suomessa. Pakitetaanpa ajassa vähän taaksepäin, 70-luvun Ouluun. Silloin siellä ei ollut pakolaisia, ei ollut eri maahanmuuttajaryhmiä. Mutta siellä oli eräs pikkutyttö. Hän oli vähän tummempi kuin muut. Tuo pikkutyttö juoksi sydän riemusta pamppaillen elämänsä ensimmäistä kertaa kohti koulua. Kun koulupäivä oli loppunut, hän juoksi itkien kotiin. Koulun keittäjä oli ottanut hänet ruokalaan ja pessyt saippualla hänen kasvonsa.
Koulun keittäjä sanoi, että ei kukaan voi kesän jälkeen muuttua noin mustaksi, sinä olet likainen. Te varmasti arvaatte, etteivät nuo kasvot vaalentuneet tuon saippuapesun jälkeen. Mutta osaatteko te kuvitella, miltä tuosta tytöstä tuntui? Vuosi vuoden jälkeen. Vuosi vuoden jälkeen, kun hän sai kuulla, että hän on vääränlainen, hän on väärän värinen. En voi toistaa niitä sanoja, mitä hän sai kuulla, koska ne ovat niin loukkaavia. Vuosi vuoden jälkeen hän sai todistaa. Kyllä, minä olen suomalainen. Minä en ole sekunda suomalainen. Valitettavasti tänä päivänä, tällä hetkellä ja valitettavasti huomenna. Noita loukkaavia sanoja liian moni lapsi, liian moni nuori ja aikuinen joutuu kuulemaan. Ei tuollaista kukaan voi unohtaa. Ei tuollaista voi unohtaa. Se jättää jäljet. Minä tiedän sen. Minä olen tuo tyttö.